Suomea edustaa kauppaneuvotteluissa Euroopan komissio, mutta se ei tarkoita, että me oltaisiin annettu tai Suomen hallitus olisi antanut Euroopan komissiolle oikeuden määritellä Suomen kauppapoliittiset kannat. Suomen hallitus on antanut Euroopan komissiolle oikeuden neuvotella puolestaan, mandaatin neuvotella, mutta Suomi kyllä määrittää ihan itse kauppapoliittiset kannat. Suomen eduskunta antaa komissiolle ennen jokaista WTO-neuvottelukierrosta ja ennen jokaisen alueellisen kauppaneuvottelun alkamista sellaisen neuvottelumandaatin, missä Suomen eduskunta määrittelee, että mitä sieltä haetaan, mitkä on tavoitteet, mistä asioista Suomi toivoo, että neuvotellaan, mitkä Suomi toivoo, että jätetään neuvottelujen ulkopuolelle. Samoin suomalaiset virkamiehet tapaa Euroopan jäsenmaiden virkamiehiä joka viikko perjantaisin Brysselissä, jossa ruoditaan ihan yksityiskohtaisesti Euroopan unionin kantoja neuvotteluissa esiin nouseviin kysymyksiin. Et kun aina väliin kuulee vähän sellaista, että no eihän tässä nyt Suomen eduskunta tai suomalaiset virkamiehet, eihän me nyt oikein voida tälle kauheasti tehdä näille neuvottelujen ongelmille, kun sehän on se komissio, joka tätä nyt nykyään tekee, niin se on kyllä joko tietämättömyyttä tai sitten vähän niin kuin vastuunpakoilua ihan tietoisesti. Eduskunnassa kauppapolitiikkaa käsittelee suuri valiokunta, joka käsittelee kaiken EU-politiikan, ja sitten ulkoasiainvaliokunta, taas niin kuin ulkopolitiikan puolelta. Aika usein menee niin, että ulkoministeriö lähettää esimerkiksi noista neuvottelumandaateista niin valmistellun luonnoksen sinne suureen valiokuntaan, ja sitten suuri valiokunta vielä laittaa sen eteenpäin ulkoasiainvaliokunnalle, että niitä käsitellään kummassakin valiokunnassa. Nämä on semmoisia, siis ulkoasiainvaliokunnassa on reilu parikymmentä jäsentä, suuressa valiokunnassa 40. Niiden valiokuntien asialistat on tosi pitkiä, ja kauppapolitiikasta siellä käydään keskustelua usein kyllä hyvin vähän. Euroopan unionihan on kauppaneuvotteluissa aikamoinen jättiläinen. 27 jäsenmaalla Euroopan unioni on ihan siis WTO-neuvotteluissakin nykyään se niin kuin keskeinen peluri, usein yhdessä Yhdysvaltojen kanssa. Ja sitä kautta Suomellakin toisinaan voi olla paljon kokoonsa enemmän valtaa. Se tietysti vaatii pieneltä maalta aika paljon, että ehkä jos Suomi käy EU-tasolla kritisoimaan päätöksiä tai linjauksia kovin myöhäisessä vaiheessa, niin silloin meillä varmaan ei ole enää paljon mahdollisuuksia. Mutta kyllä siinä toimii ihan samat lait niin kuin kaikissa muissakin neuvotteluissa ja kokouksissa, mitä me kaikki käydään silloin tällöin. Että jos sä oot aikaisin liikkeellä, jos sä oot tehnyt taustatyöt hyvin, sulla on vaikka joku taustaselvitys, tutkimus tehtynä aiheesta ja sä lähetät sen muille kokouksen osallistujille ja kerrot heille, miksi tällainen niin kuin, miksi kannattaisi toimia jollain tietyllä tavalla, niin kyllä siellä vähän pienempääkin kuunnellaan. Ehkä niin kuin se suurin asia, asennemuutos, mikä tarvittaisiin Suomen kauppapolitiikan tekemiseen, niin olisi semmoinen vaan aktiivisemman otteen ottaminen. Et kyllä Suomi tällä hetkellä menee Brysselin virkamieskokouksiin kuulemaan, että mistäs nyt tällä viikolla keskusteltaisiin. Jälleen kerran, tämäkään ei ole mun mielipide, vaan tämä on virkamiehiltä kuulemani kommentti, että monet virkamiehet, jotka suhtautuu työhönsä intohimolla ja haluaisi tehdä asioita, haluaisi saada priorisoida omia töitään enemmän ja niin kuin saada ottaa aikaa siihen, että he
valmistelee jonkun jutun tosi hyvin ja sitten menee sinne Eurooppaan kertomaan muille, että hei, tämä voitaisiin tehdä näin. Ja sitä kautta voitaisiin saada enemmän aikaiseksi kehitysmaidenkin hyödyksi.